Mä oon Olli, mä oon täällä Hello Ruby Summer Schoolissa nyt ohjaajana. Ja tänään meillä on ollut huikea päivä, me ollaan lasten kanssa tämmöiseen tarinaan liittyen. Me ollaan nyt semmoisessa pimeeseen huoneeseen niin jouduttu tekemään UV-lamput ihan itse. Ja siihen lasten on täytynyt itse niin tämmöisistä toimivista lampuista purkaa se osiin ja piirtää siitä niin semmoinen niin kuin tosi tarkka mallinnos siitä, että miten se lamppu toimii, minkälaisia osia siinä on ja oikein tarkassa järjestyksessä niin kuin saada siitä tehtyä tämmöinen mallinnos. Ja siinä tulee samalla tätä ohjelmoinnillisen ajattelun niin kuin, tätä decomposition eli asioiden purkaminen osiin, mikä on tosi tärkeä niin kuin ohjelmoinnillisen ajattelukonsepti. Eli he on ihan itse tehnyt tämän ja mä annoin siinä tehtäväannoskin, niin sanoin heille, että mä en tule heitä siinä auttamaan, sit kun he rakentaa sen uudestaan, että he saa itse niin tehdä sen mallin niin hyväksi, että he osaa sen itse siitä sit purkaa. Tai ei anteeksi purkaa, vaan rakentaa sen mallinsa sit perusteella. Mä oon tosi innoissani, mä en tiedä kumpi on innoissa enemmän, minä vai lapset, mutta se, että niinku, et kuinka niinku tarkasti he sit niinku teki sen mallin siitä, siitä UV-lampusta. Et tutkittiin ihan vähän ja keskusteltiin siinä samalla, että mitenkä kaikki elektroniikkalaitteet loppupeleissä sisältää jotain tämmöistä, minkä on joku rakentanut ja että mitä niiden sisällä on. Ja myös sitä, että niitä voi itse korjata. Että yksi pikkutyttö otti sitten tehtäväkseen, niin kun siellä tuli välillä pieni ja meni pikkasen rikki ne lamput, niin sitten hän otti tehtäväkseen oikein niin korjata niitä. Ja hän oikein kehu vielä itseään siinä samalla, että vitsi, että mä oon hyvä korjaamaan näin, että mähän oon oppinut jo korjaamaan. Eli tämän tyyppistä toimintaa